Moikka moi ja tervetuloa seuraavan videon pariin. Tän aiheena on silmämeikki. Mä oon itselleen jo tehnyt pohjustuksen ja kulmat, joten enää puuttuu silmät. Ensinnäkin mä käytän tällä videolla Victoria's Secretin meikkipalettia ja jotain muita pieniä meikkejä, mutta kerron sitten, että mistä ne on ja mitä ne on. Joten ei muuta kuin aloitetaan. Ensiksi päätätte, minkä väriset kulmat te haluatte, mihin te olette menossa ja kuin tummat te haluatte niistä. Mulla on tässä tää paletti, jonka mä nyt avaan ja otan täältä tämmöisen siveltimen luomiväriin. Mä haluun sinisen meikin, koska niin huomaatte, mulla on sinistä päällä, niin sininen on hyvä väri. Mä laitan ne kaksi tämmöstä aika vaalea sinistä, ehkä te näette siitä tämmöstä mattaa. Nyt nää silmäluomet on laitettu tuolla vaalealla värillä ja seuraavaksi mä vähän tummennan niitä ja valennan. Nyt mä otin tämmöstä tummaa sinistä luomiväriä. Sitten mä pistän tohon alas hiukan. Silleen. Nyt mä oon laittanut sitä tummaa ja vaaleita silmiin. Seuraavaksi mä laitan vielä tämmöstä turkoosin väristä ja tätä mä laitan tonne yläosiin. Nyt mä oon laittanut pohjustukseksi semmoista vaaleita ton väristä, kun tossa on. Sitten sen jälkeen mä laitoin alas tommoset tummaat ja sen jälkeen vielä ylös vaaleita. Ja se näyttää tältä. Seuraavaksi mä otan tämmöisen siveltimen taastettu Tigerin meikkipalettista tai semmosesta, mikä se on, Sivelin paketista. Ja täällä mä otan tätä samaa, kun on tuolla ylhäällä. Ja laitan sitä tohon silmän alastaan. Nyt on laitettu sitä tonne ylös ja alas molempiin. Seuraavaksi mä laitan noi eyelinerit. Ja mulla on tämmönen Victoria's Secretin eyelineri. Ja tää on mun mielestä ihan sairaan hyvää. Ja tästä on lähtenyt kyllä se teksti, mut tykkään tästä. Ja tää on ostettu laivan Victoria's Secret kaupasta. Kertaa mä en laita tätä ylös. Joskus mä laitan kans myös alas. Nyt on eyelinerit laitettu. Mä laitoin ihan pienen sipauksen vaan sitä. Mä en pistä tonne niin vielä semmoista vipua enkä alas, niin kuin mä sanoin. Seuraavaksi enää puuttuu lipsiväri ja mä käytän tämmöstä Maybellinen Big EYS lipsiväriä. Tässä on 2 päätyä, mut mä en yleensä käytä tätä pientä, mut nyt mä voin laittaa sitäkin vähän. Ja nyt on lipsivärit laitettu ja meikki on valmis. Toivottavasti te tykkäsitte tästä videosta ja jos te tykkäsitte, pistäkää peukut pystyyn ja pistäkää myös kommenttia alas, että mitä piditte ja että mitä videoita vois tehdä tänne mun kanavalle. Ja muistakaa myös tilata kanavaa ja mua voi kans seurata sosiaalisessa mediassa ja ne lukee tuolla alhaalla. Tämä video oli siis tässä. Moikka!